Moro moro, miten menee? Meitsi on Jarkko ja tänään ajattelin pelata Colin McRae rallia. Periaatteessa mä tein jo yhden videon Colin McRae ralli kakkosesta. Colin McRae ralli kakkosesta, mut vahingossa onnistuin poistaa sen nauhoitetun pätkän. Meni puoli tuntia hukkaan. Et joo, mut ei katsin. Ääni lähtee, kun puhuu sen puoli tuntia tossa. Eikä siin. Nyt pitää varmaan... No tää on... En mä osaa taas pelata tätä toista peliä, kun tää on... Tää on taas vähän erilainen tää ykkönen, mut... Eihän siin mitään. Niin. Colin McRae Rally 1. Oon pelannut tätä lapsena paljon. Ja, no, niin. Mikä sä haluat otetaan? Toyota, Fordi, Mitsubishi voi, Subaru. Periaatteessa otetaan vaikka Mitsubishi. Eli tää on sillä ajalla ollut kuin Mäkinen. Mäkinen ainut ralli. Ollaan ne vaikka Tommi Mäkinen periaatteessa. Automaatilla otetaan nyt. Mä pelaan tabletilla ja mulla on tämmönen ohjain. Niin en nyt jaksa alkaa manuaalisäätämään. Ollaan nyt player 1. Ei jaksa sen enempää. Käyt mun video edes käy. Hyvä. Tallentaa joo. Kyllä ääni lähti pois. Pysykö hakea vähän vettä? Niin. Katsotaan mitä on. Rolling hills and farmland with a loose gravel surface, it may rain. Voi olla, että sataa. Oh. Mä en säätänyt mitään. Vahingossa painoin tosta ok, mut no. Ajetaan nyt nää pari ekoota tässä ja... Mitähän? Mikähän kamera tässä näyttää laittaa? Tuolla sisällähän olisi kaikkien paras. Nyt mennään nyt tälle. Ei saatan. Just pelasin sitä Colin McRae 2. Niin. Ja tässä on jotenkin nää... Siinä on ihan erilaiset kontrollit. Toimii eri lailla kuin tää. Et nyt vaatii vähän totuttelua tää. Vaatii vähän totuttelua tää peli. En tiedä mitään mä onnistuin vahingossa poistaa ne videot. Vedin siinä sen ensimmäisen Suomen rallin, vedin 1,5 minuuttia johin. Niin 1,5 minuutin voitin kaikki. Et meni aika hyvin. Katsotaan miten tässä menee. Ajetaan nyt tää. New Zealandi. Ehkä mä totun tähän kohta. Tai nyt on vedetty jo tossa ykköspaikalla ollaan vielä. Et näyttää menevän ihan hyvin. Kyllä tähän aika nopeasti tottuu. Oi. En tiedä saikohan tässäkin tossa näyttää nopeuden näyttää maileina. Saikohan sitä kilometreiksi mistään? Katsotaanpa. Ei taida saada. Olkoot sitten.
Tää nyt ei ihan realistisin rallipeli oo, sen voin sanoa. Ja nyt vähän tuntuu tyhmältä, että mä äsken selittelin kaiken maailman jutut, mutta nyt se nyt meni ihan hukkaan se selittely. Et voi olla, että tässä videossa ei välttämättä niin paljon puhu ehkä. Mähän puhun siinä kaikki rallipelit tommoset ja suunnitelmat, mitä pelejä meinaan pelata. Ja jos nämä pelit edes kiinnostaa teitä. Water splash. Ja finishi. Oi, 15 sekunnin pohja-aika. Vaikka aina tätä peliä pelannut pitkää aikaa. Joo. En tiedä, tuntuu tää autoa pelaavaa jo hyvin näillä säädöillä. Vaikka ei tehnyt mitään säätöjä. En tiedä, oliko se tässä pelissä niin tarkkaa kuin tuossa jatko-osassa. Jatko-osassa saisi olla tarkempi kuin tässä. Tässä ei ollut niin paljon säätöjäkään mun mielestä. Jotahan tässä kuitenkin on. Tää tuntuu nyt toimivaa ihan hyvin. Ja vähän käyvää pitkällä tossa. Oi. Ei mennyt hyvin, mut kuitenkin meni hyvin. Oi. Vähän meni hajalle auto. Jotkut varmaan muistaa, kun olen joskus pelannut sellaista hyvää rallipeliä kuin Richard Burns Rally. Se on oikeastaan mun mielestä on, mitä niinku itse olen pelannut. Se on niinku yksi kaikkien parhaimpia rallipelejä, mitä niinku itse olen pelannut. Dirt Rally en ole vielä koskaan päässyt pelaamaan. Ja no, en ole kyllä sitäkään peliä pelannut moneen vuoteen, Richard Burns Rally. Pitäisi varmaan joskus pistää koneet pyörimään, jotta ratit esiin ja pelailla sitäkin. Että tässä minä meinasin tässä videossa ajaa tämän New Zealandin. Oli tämä New Zealand. Tämän meinasin ajella tästä. Ja seuraava video sitten seuraava ralli. Olisiko se ollut Ruotsi tässä? En muista yhtään. En muista kyllä yhtään, mutta kuitenkin menen sieltä ajan niin kuin yhden rallin yhdessä videossa. Jos mä näitä videoita teen jatkos. En tiedä, ehkä teen jatkos. Voiko olla, että ei tee. Katsotaan miten innostuu ja miten nyt aikaa on. Tää on ihan mukava vaihtelu ladavideoihin. Kun ei aina jaksa ladaakaan ropata. Niitäkin kyllä pitäisi se sininen lada saada tehtyä. Tai kyllähän se varmaan joskus saa tehty. Aika hyvä malli se kuitenkin on. Helvetisti on tuntee tehty jo, mutta helvetisti on vielä jäljellä. Eiköhän se joskus valmiiksi tule. Yksi mitä mä meinasin siellä sinisen autoon tehdä, että olisi voinut, että jos olisi hiekka puhaltanut sen korin. Mutta tuossa autotallissa on aika mahdoton hiekka puhaltaa. En ole koskaan hiekka puhaltanut, mutta sehän se on sen ihmeempää, kun on oikeat kunnon koneet. Mutta rupeepa tuossa autotallissa hiekka puhaltamaan. Siitä ei tule kyllä yhtään mitään, sen voin sanoa. Näkyy 5 sekunnin pohja-aika. Ja ääni lähtee jo pois. Ei tallenta mitään. Ääni lähtee. Meinaa lähtee. Mitäs nyt on? It may rain. Jos nyt vähän säätää.
En mä kyllä säädä, antaa olla. Antaa olla. Nyt kerkes tottuu, niin sit. Ei helvetti, wet gravel, wet mud. Ois pitänyt laittaa nää märänkelin renkaat. Nyt voin sanoa, nyt menee vähän huonommin nää. Voin sanoa, että tää menee huonommin kuin noin muut. Mulla on kuivan kelin renkaat, täällä onkin näköjään mutanen keli. Mun mielestä se vaan näytti, että it may rain. En mä tiedä, ehkä siellä oli pienemmällä luki, että millainen pitäisi olla hyvä. Tuo on vähän liukkaan olona. Ja tää on tää ensimmäisessä kolmikerrallisessa on hyvä tää, kun autot likaantuu tässä. Mun mielestä kakkosessa ei ollut sitä, että ne likaantuu näin paljon, mitä tässä. En ole ihan varma, mutta periaatteessa hyviä pelejä molemmat. En tiedä, kummasta tykkään enemmän. No sinänsä... Voi helvetti. Sinänsä niin erilaisia pelejä, mut... Sillä no, toinen on uudempi, toinen vanhempi, mut... Kuitenkin... Hyviä pelejä. Oi, nyt mentiin joku perkeleen pellolle tossa. Ei oo nää... Renkaat ihan parhaimmat. Suti! Sateenkaarikin siellä paistaa. Square right. Niin. Vaikka onkin märkä ilma, mutta kuitenkin näyttää, että ollaan kuitenkin joholla. Voisi huonomminkin mennä. Oi. Just veti tos reunalla, niin suti. Oi, nyt ei ollut hyvä. Nyt ei ollut yhtään hyvä toi. En kyllä tiedä, miten tää setup toimii. Mä vaan panin GoProon tohon noin. Tabletin taakse ja aloin pelaamaan. En yhtään kattonut, miltä näyttää. En tiedä, miten valaistus toimii. Miten tausta toimii. En tiedä. Ihan sama. Ei oo mitään spesiaali juttuja. Niin. Oi joo. En kyllä osaa sanoa. En yhtään muista, kuinka monta näitä EK:t oli tässä yhdessä rallissa. En muista yhtään. Colin McRae 2 on 8 tai 9 keskivaikeudella pelattuna. Ja no mä just pelasin, niin sen takia mä muistan, mutta vahingossa jotenkin poistin sen videotiedoston siitä. En mä tiedä, miten mä niin tyhmä olin, mutta kuitenkin. Pitää katsoa, ettei tässä käy sama ongelma. Nyt alkaa nelonen. Nyt on kuiva. Nyt voi mennä vähän paremmin tää. 2, 1, go! Niin. 1 right, 2 left. Square right. Rallipeleistä mulla on kokemuksia näistä Colin McRae Race 1:stä ja 2:sta.
En tiedä, olen varmaan niitä jotain muitakin joskus pelannut. Ykkönen ja kakkonen, mitä tuli lapsena pelautua. Ja mitähän, mihinkähän mä nyt käännyn oikein. Niin. Näitä tuli pelattu. Mä olin pleikka ykkösen, Tommi Mäkinen ralli oli kans. Sitä tuli varmaan pelattu mäkin enemmän. Se oli lapsena tuli. Se oli niinku mun mielestä parempi. Nyt periaatteessa, nythän kun pelaat sitä, se on ihan no, aika surkea peli. Pitää varmaan siitäkin video joskus tehdä, jos mä rupean sitä pelailemaan. Ai vitsi. Tos meni aikaa. Sitten V-ralleja. Mulla on ykkönen ja kakkonen, mut mä en oo niin paljon pelannut. En mä koskaan niihin sisään päässyt. Pitää varmaan joskus antaa mahdollisuus niillekin. Jonkunlainen mahdollisuus niillekin. Ja autopelit on muutenkin ollut kova sana. Gran Turismo 2 on. Sitä on tullut pelattu tuhansia tunteja, voin sanoa. Ja driverit, ykkönen ja kakkonen. Ykkönen on mun mielestä parempi kuin kakkonen. Sitä on tullut pelattu paljon. En tiedä, teenkö siitä video. En varmaan viitti ehkä. En tiedä. Sitten mä meinasin joskus tehdä, vois tehdä video kanssa formula jostain pelistä. Sillä formulapelejä mä en oo paljon pelannut, mut kiinnostus kyllä olisi pelata. Mut se on taas ihan toisenlainen maailma kuin nämä rallipelit. Siin pitää ajaa täysin ja ajaa helvetin hyvin ja sit siellä on muutkin ne formulat, mitkä ajelee ja semmoista. Näköjään melkein 2 sekuntia. Melkein 2 sekuntia hävittiin tuolla, mutta ollaan silti ykkösenä vielä. Niin, mitäs nytte? Wet gravelli, wet mud ja... Niin, lukeehan ne tossa. Pitäisikö vaihtaa renkaat? Wet grooves. Pitäisikö korjatakin jotain? Saanko mä kaikki korjattua? Saan. Nyt vedetään kyllä pohja-aika. Hitto, kun toi äänikin meinaa jotenkin lähtee. En tiedä, ihme juttu. Ei mulla aiemmin ollut mitään ongelmaa. Tai siitä varmaan johtuu, kun mä edellisessä videossa kanssa puhuin. Puhuin vaan. Tai just ennen tätä, kun aloin kuvaamaan, niin tein. Mut sit vahingossa onnistuin. En mä tiedä, mitä mä töhöilin, et onnistuin poistamaan ne pätkät, mut... No. Pitää olla vähän varovaisempi tän kanssa. Mä katsoin, että siinä on niinku mun pari pätkää epäonnistunut. Mä kokeilin testipätkiä. Mä ajattelin poistaa ne testipätkät. Vahingos poistin sen pätkän, missä oli melkein 1,5 tuntia pelattavaa. Mulla jäi vaan 4 minuutin pätkä tallelle. Sitä en viittinyt sitten sen mukaan. Kun ei siitä ole mitään hyötyä viimeiset 4 minuuttia. 1,5 tunnin videosta, niin mikä järki? Ei mikään järki. Ei mitään järkeä. En tiedä, onko nää yhtään paremmat, nää märäkellin renkaat. Kai nää on. Tuntuu kyllä yhtä liukkaalta, mut...
Ainakin väliajat näyttää paljon paremmalta. 5 sekuntia oltiin jo edellä. Oi. Mitäs nyt tapahtuu? Siinä lähti vähän sekuntteja. Hyvä se ojassakin ajaa. Ai. Väli joo, ei tuu puhuttua, kun tulee keskitytty niin paljon tähän peliin, että sori vaan siitä, että jos tulee tyhjiä hetkiä, rupeaa kyllästyttää, mutta tulee itse keskityttyä tähän pelaamiseen niin paljon. Tavallisesti kun mä pelaan jotain, niin mä en kyllä puhu yhtään mitään. Oi. 5 sekunnin pohja-aika, hyvä. Meillähän menee oikein hyvin tässä. Niskat on jotenkin jumissa. Jostain kumman syystä. Mutta juu. 5, 4, 3, 2, 1, go. 4 left opens. Niin. Nyt on hyvä näin märänkille renkaille vetää kuivalle. Nyt on nää vähän liukkaat. No. Tämmöstä tää ralli on, että välillä sataa, välillä ei sada ja sitten on ne mitkä ne sattuu olemaan. Pitää pärjätä niillä mitä on. Kai mä näin pääsen, eiköhän näin pääse loppuun asti ihan helposti. Ilman ongelmia. Oi. Mitäs nyt? Niin paljon mutkia, ettei tiedä mihinkä pitäis kääntyä. Joo, mitähän mä puhun? Tulee keskityt tähän pelaamiseen. Mut juu. Kyllä tää tuntuu aika hyvät pelit edelleen. Grafiikat nyt ei nyt ihan aina tätä päivää. Mut eipä se haittaa. Eipä se haittaa varmaan. Joo. Tuu varmaan jatkossa tekee, jos ihmisiä kiinnostaa vaan. Jatkamaan tätä peliä. En muista mikä on seuraava ralli. Mut kuitenkin. Tuu varmaan pelaamaan tämän pelin läpi. Tai niin ainakin olisi idea. Ideana. Sitten olisi ideana pelata se toinen Colin McRae läpi. Et ihan hyvä vaihtelu noihin ladavideoihin. Puhuinkohan mä ladavideoista tässä? Kai mä puhuin tässä videossa. En muista enää. Vai puhuinko edellisessä videossa, en muista. Mut juu. Ja sori vaan, jos tulee vähän tyhjiä hetkiä, kun puhuin jo pään tyhjäksi oikeastaan tuossa edellisessä videossa, niin tai epäonnistuneessa videossa, niin voi olla, että ei tule, mitäs we did it, mitäs se sana?
Oliko se muka siinä? Final Resort for New Zealand. Joo. Ai se oli siinä. Mä luulen, että tässä olisi vielä pari pätkää ollut. Ei kai siinä. Näkyy, että tässä nähdään rallitkin. New Zealand oli ekana. Sitten on Kreikka. Sitten on... Mikäs maa toi on? Ei toi kyllä Puola ole. Se on se toinen. En mä tiedä, Indonesia. Oisko? Sitten on Australia. Sitten on Ruotsi. Sitten on Ranska. Sitten on taas Puola. Sitten olisi United Kingdomin viimeinen. En tiedä, mitähän maa nuo jo. No, eiköhän ne näe sitten tossa. Eiköhän ne näe tossa, mut... Congratulations. Congratulations. Mitäs tää nyt sanoo? Aa. Tässä on tämmönen juttu. Tätä mä en muistanutkaan. Ajetaan siihen podiumille. Very nice. Very nice. Katoin muuten sen uuden Borat-leffan tossa pari päivää sitten, ja oli kyllä hyvä. Sehän tulikin pari päivää sitten vasta, mut sen katoin ja se oli tosi hyvä. Mut joo, eiköhän tää video ollut tässä. Jos tykkäsitte, niin tykätkää, ja jos ette tykännyt, niin tykätkää ja tilatkaa kanavaa ja sitä rataa. Ja... Joo, meitsi on Jarkko ja se on moro. Nähdään seuraavassa videossa.